Eristämällä saunasi oikein SPU Saunasatu eristelevyllä turvaat saunasi rakenteet ja säästät lämmitysenergiaa. Katsotaan nyt, miten eristelevy asennetaan. Seinärakenteesta poistetaan vanha paneeli, rimoitus sekä vanha alumiinipaperi. SPU Saunasatu eristelevy voidaan asentaa suoraan kiviseinän tai puukolauksen päälle. Usein saunassa esiintyy molempia rakenteita. SPU Saunasatu on polyuretaanista valmistettu lämmöneristyslevy, joka on pinnoitettu molemmilta puoliltaan alumiinipaperilla. Hyvän lämmöneristyskykynsä ansiosta SPU-eristettä tarvitaan paksuudeltaan runsas puolta vähemmän kuin perinteisiä eristeitä. Tämä antaa saunaan lisää tilaa. Eristelevyjen asennus aloitetaan pursattamalla saumavaahtoa sokkelin päälle ensimmäistä levyä varten. Ensimmäinen levy asennetaan naaraspontti alaspäin ja levyn kooditeksti saunatilaan päin. Levy kiinnitetään naulalla tai ruuvilla runkotolppiin. Jos kyseessä on kiviseinärunko, eristelevyn läpi porataan reikä naulatulppaa varten. Levyn saumaan pursatetaan saumavaahtoa ennen seuraavan levyn asennusta. Toisen kerroksen levy asennetaan tiiviisti saumavaahdon päälle ja kiinnitetään naulalla tai ruuvilla. Seinärungon ollessa kiveä kiinnikkeenä käytetään naulatulppia. Saumavaahtoa laitetaan myös nurkkiin, jolla varmistetaan vierekkäisten levyjen liittyminen tiiviisti toisiinsa. Samaan tapaan asennetaan kaikki saunan levyt. Lauteen tukipuu upotetaan levyn läpi ja kiinnitetään runkoon. Tukipuun ja levyn liitos tiivistetään saumavaahdolla. Rakenteen toimivuus varmistetaan teippaamalla alumiiniteippi sauman päälle. Vaahdon kuivuttua ylipursunut vaahto leikataan pois. Saumakohtien päälle liimataan lämmönkestävä alumiiniteippi. Panelointia ja tuuletusrakoa varten kiinnitetään SPU Saunasatu-levyjen päälle kiinnitysrimat. Saunan panelointi tehdään normaaliin tapaan rimoituksen päälle. Hyvien ominaisuuksiensa vuoksi SPU-eristeet ovat ylivertaisia ratkaisuja vaativimmassakin uudis- ja korjausrakentamishankkeissa. SPU Saunasatu eristeratkaisu on turvallinen ja taloudellinen tapa eristää sauna. Saunan eristämisessä pitää olla erityisen tarkka, jotta ei lämmitettäisi turhaan saunan ympäröiviä rakenteita, sekä siksi, että estettäisiin vesihöyryn kulkeutuminen ympäröiviin rakenteisiin, jotka ovat hyvin usein puuta ja näin erittäin vaara-alttiilta kosteudelle.